Vaikka mikä olis rosteri, on aina sama lopputulos. Puolesvälis kautta pohditaan, heitetäänkö valmentaja ulos. Vai onko vika korkeammalla, kun tulosta ei saada? Ei kovin usein Ilves-fanin mestaruusmaljoja kaada. Yhtenä kautena tehdään vieraspeleissä historiaa. Pistepotti ennätyksellinen on ilvesläisten euforiaa. Ja vain yksi asia jäi joukkueelle Pennaselta käsiin siis. On Ilves nyt ikuisesti Suomen Toronto Maple Leafs. Pronssia, pronssia, Ilves voittaa pronssia. Lajissa kuin lajissa ei virheistä oteta oppia. Pronssia, pronssia, kaikki vuodet pronssia. Ilves-fanina ei juurikaan avata champagnekorkkia. Mä tämän faniperinteen sain lahjaksi syntyessäni. Kannan Ilves-logoa ikuisesti sydämessäni. Joka kauteen lähden kalloteina turhaa toivoa. Sen takia tulen tarvitsemaan nuorena hoitoa. Nyt jo olen oppinut olemaan innostumatta liikaa. Vaikka mestari voitetaan kolmesti, ei voiteta Veikkausliigaa. Mutta ei me ainoita huonoja olla, se tunnetaan. Eli missä yhtä huonosti urheilussa menee etelässä Helsingissä. Pronssia, pronssia, Ilves voittaa pronssia. Lajissa kun lajissa ei virheistä oteta oppia. Pronssia, pronssia, kaikki vuodet pronssia. Ilves-fanina ei juurikaan avata champagnekorkkia. Kun lajissa ei virheistä oteta oppia. Pronssia, pronssia, kaikki vuodet pronssia. Tää fiilis on, en oo voittamaton. Ja Ilves voittaa